on kiinni niissä kaikki. Tarra pitää saada johonkin piiloon. Aunu hoitaa. Johonkin väliaikaisesti johonkin. Vittu. Venäläisiin voi luottaa. Antaa sulle aitoustodistuksen. Sano, että se on väärin. Se on reilu peli. Se on reilu peli se ollut pitää. Onko täällä taas niitä sinun taiteilijaystäviäsi poju? Jättivätkö ne kenkänsä eteiseen? Etkö sinä äiti Aunoa muista? Auno, Pasi. Auno asui samassa talossa, runoilija. Onko teidän sopanen lähtenyt pois televisiosta? Tai onko meidän laitteessa vika? Nyt on myöhä. Äidin pitää mennä nukkumaan. Onko äiti laskenut alle? Ei, kun siellä on sataa. Pitäisi hakea pyykit sisällä.